Hei, olen Timo Avrianov, 31-vuotias pöytätennispelaaja Vantaalta. Kotiseura on TIP 70. Tänä vuonna voitin bronssimitalia henkilökohtaisessa kilpailussa ja kultamitalit nelipelissä para SM-kilpailussa. Haluan kehittää kansainvälisessä turnauksessa esim. Para ITTF. Sponsorituen voin osallistua useampiin kilpailuihin. Pöytätennis antaa minulle voimaa ja energiaa. Haluan jakaa sen myös muille. Kiitoksia tuesta, yhdessä kohti uusia unelmia.